Tenniksessä pelataan Indian Wellsin Masters-turnaus. Turnauksen mielenkiintoisin pelaaja on tuore Australian avointen mestari Stanislas Wawrinka. Hänen läpimurtonsa on ollut lähes puhtaasti henkinen. Se on tapahtunut hänen uuden valmentajansa Magnus Nurmanin alaisuudessa. Wawrinka on kyennyt voittamaan aiemmat pelkonsa, esiintyy kentällä itse varmemmin ja kykenee tällä hetkellä voittamaan suuria otteluita. Vaikka Wawrinkan läpimurto on ollut henkinen luonteeltaan, on se myös näkynyt hänen pelaamisensa kautta, tämä henkinen puoli nimenomaan. Hän on jo menneinä kahtena vuotena jatkuvasti lyönyt kovaa, haastanut suuria nimiä, kuten Novak Djokovicin Grand Slamien puolivälieräotteluissa nimenomaan aggressiivisen lyömisen kautta. Ei ole pelännyt pelata, mutta on ehkä hävinnyt hieman liikaa suuria pisteitä. Tällä hetkellä kaikki on toisin. Monet ehkä ajattelevat, että Australian avointen voiton myötä Wawrinkan paineet kasvoivat. Nyt häneltä odotetaan aina voittoja. Hän on yksi suurista nimistä. Tämä ei kuitenkaan ole kovinkaan odotettavaa, koska hän on selkeästi pelaaja, jonka ei koskaan pitänytkään voittaa Grand Slam-kisaa. Hän pikemminkin sai tästä ehkä suuren helpotuksen. Täyttää kohta 29 vuotta ja on pelaaja, joka voi nyt loppuuraansa viimeiset vuodet lasketella rauhassa ja pelata rennosti.